lehdessä sen aamuna luin siitä. Niin, Hesarista. Hesarista luettiin ja oltiin tosi iloisia. Taisi mainostaa Iltalehti ja Iltasanomat aika kovastikin tätä. Joo, tiesin. Mä tulin sen takia katselemaan, että mitäs kivaa tässä löytyy. Onko nyt jo löytynyt jotain halvennettuja tuotteita? No, Skyr ainakin oli jo halventunut ja juusto. Et muita en vielä tullut kattoneeksi, mutta niissä kyllä näkyy jo selkeästi hinnan alennus. No, juustoa katsottiin tuossa, että Oltermannia olisi ostettu, mutta ei isäntä sitten kumminkaan ostanut sitä. Kerkin sitä vielä. Ja kevyt maitoa näköjään mainostaa tuossa, mutta minä juon sen punaista maitoa. No, miltä noin niin kuluttajana tuntuu tämmöinen hintojen alennus? No, tämä on aika uskomaton silleen, että luulisi, että tämä kestää vain viikon, mutta jos se on pysyvä, niin se, niin kuin, se tottuu sitten vaan. On pysyvä hintojen alennus, niin luuletteko, että vaikuttaa kulutuskäyttäytymiseen jatkossa? No, aina se on positiivista eteenpäin. Hyvä se on, hyvä juttu. No, näin kun eläkkeellä ollaan, niin raha on tiukalla ja silloin ostetaan niitä, mitä on halpaa tai edullista.